Tässä videossa käydään läpi havaintohaun tekeminen laji.fi-portaalissa. Suomen lajitietokeskus kerää ja yhdistää suomalaisen lajitiedon yhtenäiseksi ja avoimeksi kokonaisuudeksi. Kesäkuuhun 2022 mennessä lajitietokeskuksen tietovarastoon on tallennettu jo lähes 44 miljoonaa havaintoa lähes 500 aineistosta. Voit selata ja ladata havaintoja laji.fi-portaalin Selaa havaintoja-osiossa. Lähtötilanteessa palvelu näyttää kaikki havainnot. Voit rajata havaintoja lisäämällä hakuehtoja sivun oikeasta reunasta. Näkymä päivittyy aina hakuehdon syötettyäsi. Hakuehtojen ohessa olevista kysymysmerkki-ikoneista löydät lisätietoja yksittäisten hakuehtojen toiminnasta. Eliöryhmä tai taksonirajaus. Voit rajata havaintoja eliöryhmillä tai lajin tai taksonin nimellä. Eliöryhmät ovat osittain taksonomisia ryhmiä, kuten linnut, tai ei-taksonomisia ryhmiä, kuten kalat. Voit valita eliöryhmäpuusta yhden tai useampia eliöryhmiä. Voit myös jättää hausta pois tiettyjä eliöryhmiä. Ensimmäinen eliöryhmän painallus lisää sen hakuun, toinen poissulkee sen hausta ja kolmas poistaa sen hakuehdoista. Lajin tai taksonin nimellä hakemalla haetaan ensisijaisesti lajitietokeskuksen taksonitietokantaan tallennetulla taksoneilla. Jos haet sukutason taksonilla tai ylemmällä, haetaan myös tämän lapsitaksonien havainnot, kunhan sisällytä alemmat taksonit kohdassaan ruksi. Jos nimi ei ole lajitietokeskuksen tuntema tai lisäät nimeen asteriskin, kohdistuu haku niihin havaintoihin, jotka on tallennettu käyttäen täsmälleen antamasi merkkijonoa. Aikarajaus. Aikavalikosta voit rajata hakua havainnointiajan mukaan. Voit antaa alkuajan, loppuajan tai aikavälin. Jos annat vain alkuajan tai loppuajan, haetaan annetusta ajasta eteenpäin tai taaksepäin. Jos haluat hakea vain yhden päivän havainnot, aseta alku- ja loppuajaksi sama päivämäärä. Rajaa tiettynä vuoden aikana tehtyihin havaintoihin, esimerkiksi tammikuun puolivälistä maaliskuun loppuun asti. Tällöin mukaan tulevat havainnot, jotka on tehty minä vuonna tahansa kyseisen aikavälin sisällä. Jos haluat lisäksi rajata havaintoja vuosilla, anna myös vuosiväli havaintoaikarajauksessa. Voit rajata havaintoja myös niiden muokkaus- tai tallennusajan mukaan. Paikkarajaus. Paikkavalikosta voi rajata havaintoja maan, maakunnan, eliömaakunnan, ELY-keskuksen tai kunnan mukaan. Haluamansa alueen voi myös rajata piirtämällä kartalle suorakulmion. Voit säätää leikkausosuus asetuksista, kuinka suuren osan havainnon ilmoitetusta alueesta tulee olla rajauksessa määrittelemäsi alueen sisällä. Oletuksena arvo on 0%, mikä tarkoittaa, että havainnon alueen täytyy edes hiukan koskettaa määrittelemäsi aluetta. Jos säädät arvoksi 100%, havainnon alueen täytyy olla kokonaan rajatun alueen sisällä. Huomaa kuitenkin, että iso osa havainnoista on ilmoitettu korkeintaan 4 kilometrin tarkkuudella. Havaintopaikan koordinaattien tarkkuusasetuksesta voit säätää, kuinka tarkasti ilmoitettuja havaintoja haluat mukaan hakuun. Havaintojen paikalle on määritelty karkea tarkkuus metreinä. Esimerkiksi 1 metri, 100 metriä tai 10 kilometriä. Tämän rajauksen avulla voit rajata pois käyttötarkoitukseesi liian epätarkat havainnot. Voit myös rajata mukaan vain ne havainnot, joille on ilmoitettu koordinaatit alkuperäislähteessä. Osalle havainnoista on esimerkiksi ilmoitettu havaintopaikaksi vain kunta. Tällaisille havainnoille tulkitaan kunnan koordinaatit. Laatu. Voit rajata havaintoja niiden arvioidun luotettavuuden perusteella laatuvalikosta. Voit valita yhden tai useamman kategorian. Havainnon luotettavuuteen vaikuttavat monet tekijät, kuten lähdeaineiston laatiluokitus ja asiantuntijoiden tekemät laatumerkinnät. Lajitietokeskus ei takaa luotettaviksi arvioitujen havaintojen varsinaista paikkansa pitävyyttä. Luotettavuus tulee aina arvioida tapauskohtaisesti ja vastuu on tiedon käyttäjällä. Havaintoaineistot luokitellaan lajitietokeskuksessa kolmiportaisesti ammattilaisaineistoihin, asiantuntevien harrastajien keräämiin aineistoihin ja kansalaishavaintoihin. Ammattilaisaineistoksi luokitellut aineistot ovat joko ammattilaisten keräämiä tai asiantuntijoiden varmistamia harrastajien keräämiä aineistoja. Näitä ovat esimerkiksi tutkimushankkeiden ja luontoselvitysten aineistot, edistyneille harrastajille suunnatut seurantahankkeet sekä useimmat museokokoelmat. Asiantuntevien harrastajien aineistoja ovat esimerkiksi aktiiviharrastajille suunnatut havaintopalvelut ja useimmat kansalaistiedeprojektit. Kansalaishavaintoja ovat esimerkiksi suuren yleisön ilmoittamat yksittäiset havainnot sekä kaikille avoimet havaintopalvelut. Aineiston luokitus voi olla täysin erilainen kuin siinä olevien yksittäisten havaintojen laatu ja luokitus.
Yleisön tekemä havainto voi olla oikea ja varmistettu, tai ammattilaisaineistossa voi olla virheitä. Voit valita hakuun esimerkiksi kaikki ammattilaisaineistot ja asiantuntevien harrastajien aineistot ja kansalaishavainnoista asiantuntijan tai yhteisön varmistamat aineistot. Jos olet kiinnostunut vain tietyistä aineistoista, voit valita haluamasi aineistot raja-aineistoilla valinnasta. Esimerkiksi Metsähallituksen lajikisaineistot löytyvät helposti lajikishakusanalla. Voit myös halutessasi poissulkea aineistoja hausta. Uhanalaisuus ja asema. Uhanalaisuus ja asema hakuluokasta voit rajata havainnot koskemaan esimerkiksi uhanalaisia lajeja tai tietyn asetuksen tai direktiivin mukaisia lajiluetteloita. Hakua tehdessä voit valita, haluatko tehdä näiden hakuluokkien osalta ja, and vai tai or haun. Ja, and haussa kaikkien hakuehtojen on täytyttävä ja tai or haussa riittää, että joku hakuehdoista täyttyy. Voit valita, kumpaa hakutapaa haluat käyttää valitsemalla joko kaikilla näistä tai millä tahansa näistä valinnan. Jos valittuna on kaikilla näistä, hakutulokseen otetaan mukaan havainnot, joiden laji kuuluu vähintään yhteen valituista hallinnollisista asemista ja lajin uhanaisuusluokka on jokin valituista. Jos valittuna on millä tahansa näistä, hakutulokseen otetaan mukaan kaikki havainnot, joiden laji kuuluu vähintään yhteen valituista hallinnollisista asemista tai lajin uhanalaisuusluokka on jokin valituista. Hakutulokset. Voit tarkastella hakutuloksia luettelona tai kartalla. Rattaan takaa löytyvästä valikosta voit valita luettelon sarakkeet ja myös järjestää ne nuolinäppäimillä haluamaasi järjestykseen. Kartta näyttää joko karkean asteruutuihin perustuvan kartan tai näkymän, jossa näytetään yksittäisten havaintojen sijainnit. Jos hakuehdolle tulee paljon osumia, näytetään asteruutuihin perustuva kartta. Rajaamalla hakua enemmän, alle 2000 havaintoon, saa näkyville tarkemmat sijaintitiedot näyttävän kartan. Tarkemmassa kartassa pallurassa oleva numero kertoo, kuinka monta havaintoa palluran sisälle on ryhmitelty. Lähentämällä karttaa pallurat jakautuvat, kunnes pallurassa lukee yksi. Luvun yksi sisältävää palluraa klikkaamalla saa avattua yksittäisen havainnon tiedot. Jos havainto on ilmoitettu alueena, näytetään kartalla alueen keskipiste. Aineiston lataus. Voit myös ladata havainnot käyttöösi ja viedä ne esimerkiksi paikkatieto-ohjelmiin. Havaintolatauksen voi tehdä kahdella tapaa. Voit ladata joko yksinkertaisen taulukon, jolloin saat valitsemiesi sarakkeiden tiedot taulukkomuodossa tai paikkatietomuodossa. Tällaisen latauksen rajana on korkeintaan 10 000 havaintoa. Tai voit ladata viittauskelpoisen tiedoston, joka sisältää kaiken lajitietokeskuksen tietovarastosta ladattavissa olevan tiedon. Tässä raja on 2 miljoonaa havaintoa. Jos hakutuloksesi sisältää käyttörajoitettuja havaintoja lajin sensitiivisyyden vuoksi tai muuten käyttörajoitettuja havaintoja, voit tehdä aineistopyynnön. Lisätietoja löydät laji.fi-portaalista. Tukipyynnöt ja palautetta voit lähettää osoitteeseen helpdesk@laji.fi.